Morjens! We are back! Siitä on jonkun aikaa, kun on viimeksi videoita saatu tälle kanavalle. Nyt tulee taas. Meinasin hieno intronkin tähän värkkäillä ja kuvailla ja kaikkea, mutta sitten mä ajattelin, että mennään vaan suoraan vesille ja asiaan. Ollaan lähetty järvelle, jossa oltiin silloin pari vuotta sitten. Mä laitan linkin tonne nurkkaan. Siitä voi katsoa sen videon. Se miksi ollaan täällä uudestaan on, että jos en mä nyt ihan väärin muista, niin jonkun verran isompia jäi silloin, tai tuli hylkyjä. Ja mä uskoisin, että jotakin jäi jopa löytämättä. Eletään toukokuun 17. päivää. On vähän riski, voi olla, että on kutu päällä. En tiedä. Vedenlämpö on 12 astetta. Keli on aika kiva. Puolipilvistä aurinko paistelee. Katsotaan. Mailen tästä tohon kalapaikoille ja laitetaan luotaanne veteen. Let's go! Sen verran vilakka on toi tuuli, että piti laittaa takki päälle ja vähän matkaa tossa kerkesi jo luotaamaan. Sitten tajusin, että ehkä me ei tehdä sellaista amatöörimme mokaa, että meillä ei ole romut valmiina, niin laitetaanpa tästä nyt vähän jotakin meille valmiiksi. En tiedä onko kukaan huomannut sitä, että viime kaudelta ei videoita tullut. En käynyt kalassakaan. Viime kausi oli semmonen, että se meni meikäläiseltä ihan sivusuun. Ja nyt oli monenlaisia asioita, jotka siihen vaikutti. Mä 2 kertaa kävin veneellä viime vuonna. Ne oli tosi aikaisin ennen kuin kausi edes kunnolla alkoi ja koitin sieltä video tehdä, mitään ei tullut. Oltiin vähän niinku kuhan perässä. Niistä ei sit luonnollisesti video tullut, kun ei sieltä mitään tullutkaan. Niin ne jäi tosiaan tekemättä ja mä siinä ainakin toisessa pidin komian alkupuheen, että mitkä on mun kauden tavoitteet, oli isommat kalat ja kaikkea ja yhtenä tavoitteena oli, että minä tuotan enemmän videoita, toisin kävi. En käynyt. Siinä nyt oli, heinäkuukin oli niin tosi kuuma, ettei silloin voinut edes haaveilla mistään kalareissusta. Ne 2 kevätreissua, yhden kirjolohionginnan ja siinä koko viime kausi meni tosi penkin alle. Tääkin aloitus venähti. Et ollaan kuitenkin jo yli toukokuun puolen väliin. Vähän myöhästyin keväästä, mutta jos nyt tänä vuonna sitten. Outo on katsella luotainta. Siitä on kauan, kun on viimeksi luodannut. Katsotaan kuin sen kanssa pärjätään. Mä jatkan matkaa. Pitkään ei tarvinnut ajaa, että se kala löytyi. Sitten mä hukkasin sen. Nyt mä hukkasin sen taas, kun ton kameran kanssa kikkailin. Tossa oli ihan hyvän näköinen kala makas pohjassa. Se ei oo tuo. Pikkusen reipas on toi tuuli. Ei nyt mikään älytön, mutta vähän hankala, kun mä ajoin tossa niinku myötätuuleen. Niin sit kun pysähtyy ja laittaa keuliksen päälle, niin se kääntää innoittavasti veneen sit sinne tuulta vasten. Ja koitan nyt, jos se tuisi tästä
ilmestyy. Aina harmittaa, kun hukkaa kalan tollain. Jotain muuta joutuu tekemään. Mä kävin vielä sillain olosti, että unohdin sen mun telineen, mitä mä oon käyttänyt, niin kotiin muistin vasta puolesvälismatkaa, että multa puuttuu teline. Ja ootte nyt vähän eri paikassa kuin mihin on tottunut. Nyt on sellainen, mitä voitais heittää. Valitettavasti ei oo nyt luotainkuvaa, se on ei ollut ihan valmiina mulla tossa pylkässä. Me saadaan vähän heittää sitä. Tossa. Muuttu passiiviseksi kala. Se nousi siihen ensimmäiseen heittoon vähän niinku pystyyn. Tuli kattoon ja sit kun se oli niin lähellä, mä en voinut oikein hirveästi kelata. Nyt se ui tohon muutaman metrin ja ei mitään reaktioa. Nyt koitan vielä toista viehettä. Harmittaa. Eiköhän niitä lisää löydy. Eiköhän me jatketa etsintöjä. Ajellaan lisää. Josko tästä nyt lämpeis pikkuhiljaa taas tähän touhuun, niin jotenkin tuntuu, että on ruosteessa. Ja onkin. On siitä aikaa. Kuitenkin pari vuotta, kun on viimeksi koko venettä pohjasta. Nyt on kaksikin hyvää kalaa heti tässä. Tässä mä oikein tiedä mitä tapahtui. Ne toi vähän niinku vahingossa yhtäkkiä oli vaan tässä veneen alla. Mä en tiedä miksi mä en sitä nähnyt yhtään aiemmin. Kokeillaanpa miten se taipuisi tonne taaksepäin toi heitto. Ei lähtenyt perään. Tää oli aika hyvän kokonen. Hyvän kokonen. Tuo toinen mikä tossa lähempänä oli, se oli vähän pienempi. Oi, älkää kaatuko. Nyt lähti perään. Oi. Yes. Ai. Tuntuu hyvältä. Siinä olisi vielä toinen olisi vielä tässä veneen alla. Se ei ollut ihan niin iso. Yes. Oi. Otetaan poikeen moottorisammuksiin. Mä virittelen mittalaudan ja mittaillaan. En tiedä miten näkyy teille, kamera kaatuu ja kaikkea, mutta katsotaan kohta. Tää on 109. Ei parannettu ennätystä, 109 on mun tämänhetkinen ennätys tai isoin.
Aika komia. Komia kala. Oi! Yes. Kausi auki. Kyllä putos taakka. Tai apina putos. Tai apina on saatu selästä pois. Viime vuosi meni vihkoon ja tuntuu, että tääkin startti on jotenkin vaikea, kun on niin ruosteissa, ei tule veneen ajamisesta mitään ja kaikki niinku jotenkin muka vastustaa. Vaikkei oikeesti edes niin kauheasti vastusta, mutta apina pois selästä. Ai. Eiköhän jatketa matkaa ja katsotaan, jos löytyisi lisää ja vaikka isompia. Tilannehan on se, että me ollaan edelleen tässä samassa ankkurissa ja siinä on kala meillä suoraan veden alla, tai veneen alla. En tiedä, voisiko tää jopa olla vähän isompi. Vai onko tää samaa koko luokkaa. Herääkö se siitä meidän vertsulle? Herää. On komea. On komea. Eikö kiinnosta? Vähän meni heitto ehkä ohi. Ai. Ei meinaa heitot ihan osua nyt kohdalleen. Kun vaan heitto osuis, niin tää voisi jopa naulata. Nyt. Siellä olisi meillä seuraava. Näkyy jotenkin huonosti. Siinä oli kyllä parempi kala. Ui, älkää kaatuko. Onko se siinä? Tuo ei oo kala. Siinä on kala. On vähän lähellä taas sekin. Ei muka nähnyt.
Ai, ja mulla on ihan väärät romukkit täällä, millä mä heitän. Nyt se ui alle. Näki. Tää lyö. Yes. Tää ei ollut ollenkaan nyt niin iso kuin se edellinen. Mutta kala kumminkin. Kala kumminkin. Onpa kummallinen. Tässäkin on toinen ihan jonkunmoinen kala tossa alla. On tällaisessa ihme parvissa. Voidaanhan me nyt tästä nopea mitta ottaa. Tää olisi kovin energinen kaveri. Tää on 105. Ihan nätti 105. Heippa. Hei, pieneen aikaa 105 ja 109. Ei mun mielestä huono. Ei mun mielestä huono. Mun mielestä sellainen joku 115 me ehkä nähtiin täällä viimeksi. Ja mun mielestä jotain sitä luokkaa tästä pitäisi ainakin täältä pitäisi löytyä. Katsotaan. Nyt näyttää aika lupaavalta. En tiedä onko tässä joku pesä taas meillä, missä kaikki isot majailee pienellä alueella. Tässä järvessä on muutenkin, tää ei ole kauhean iso järvi. Tässä on yksi tällainen syvempi ja loppujen lopuksi aika pieni alue, niin näyttäisi tällä toisella laidalla olevan kaikki. Jatketaan. Taas meillä olisi seuraava. Ihan varma, mä näin tuolta kauempaa tän ja mä en ihan varma oliko se tää. Tossa on toi. Tää kääntyy ainakin perään. Vähän hitaasti tulee. Tää ei oo niin iso. Tää ei ollut niin iso. Voidaan me vielä toinen heitto sille heittää. Pelästy, kääntyi perään. Joo, ei mene. Tähän ei kannata tuhlata energiaa, mutta mun mielestä kyllä väitän, että tossa oli jossain se on varmaan toi. Kokeillaanpas sinne.
Niin tuli tässä ehkä jopa 3, mitä mä tossa näin. Taas te ootte täällä kumassa, kun ei tämä. Mihinkä mä teidät laitan? Joku mä nyt onnistu heittää. Tää on mennessä pohjaa. Se sieltä heräsi. On tosi passiivinen. Joo, ei kyllä me. Tämän annetaan olla. Näkyykö muita tässä lähistöllä? Tässä on nyt selkeästi, me ei siitä edellisestä kohdasta taas tultu kovinkaan pitkää matkaa, kun taas jo oli toi kala tässä alla. Siinäpä meillä taas kala. Ja vähemmän yllättäen pienen matkan päässä oli toinenkin. Taisi kyllä heitto jäädä vähän vajaaksi, katsotaan jos se näkis. Pitäis kyllä tuolta etäisyydeltä nähdä. Valahti heitto ohi. Me ollaan nyt vähän hankalasti. Se on tossa niin sanotusti väärällä puolella. Ja asemoida meidät vähän paremmin. Oh.
hylkäs. Seurasi kyllä hyvin, mutta vähän tollain turha rauhallisesti. Nyt kävi kyllä niin amatöörimoka kuin vaan voi olla siimakeuliksessa ja sinne potkurin väliin. Ei mennyt onneksi siima poikki eikä muut. Täytyy vähän lyhentää. Kuitenkin pikku ruvet jäi tuohon siimaan. Minäpä suoritan pikkusen solmuja ja katsotaan löydetäänkö me vielä se kala. Jonkun verran tuossa tuulen mukana. Tuulen mukana tultiin sivuun, niin mitä solmuja muuten? Käypä muuten tuulee nyt kovaa. Mitä solmuja tapaatte käyttää esimerkiksi perukkeen solmimiseen? Mä itse käytän palomaaria. Kuidun kanssa se on ainakin kestänyt ja helppo tehdä. Helppo tehdä. Muistelisin joskus kattoneeni jonkun jonkun sellaisen testivideo, jossa testattiin eri solmuja kuitusiimalle, niin näistä Palomar oli jopa siinä kestävin, jos en nyt aivan väärin muista. Noin, nyt meillä on uusi pätkä siimaa ja ei ainakaan sen takia pitäisi katketa, että se kävi tuolla potkuriakselilla pyörähtämässä. Mä oon nyt tosiaan ajanut, tässä on tollanen yksi isompi se syvä alue, niin mä oon nyt ajanut käytännössä sen ympäri reunat. Ja nyt varmaan sit pyörähdän taas ympäri ja lähden ajaan sen keskustan. Katsotaan mitä siitä löytyy. Alkaa kyllä keli käydä oikeesti kohtuu haastavaksi. Tosta nyt löytyy taas yksi täältä vähän keskemmältä syvännettä. Oho. Vielä kun osais heittää. Vähän menee ohi. Ei nää. Nyt pitäisi osua aika hyvin. Ei kääntynyt. Pikkusen vähemmän kyllä sais tulla. No joo, en sitten kauhean pitkästi enää siinä luotaillut. Toi keli oli oikeesti jo sen verran mahdoton, että ei siinä ollut puoliksikaan mielekästä enää olla. Silti ihan ok fiilis reissusta. Pari hyvää kalaa, 109, 105. Ihan ok startti kaudelle vielä kaiken lisäksi viime kausi kalastamatta. Reissu muuten kokonaisuutena, keli oli haastava sit lopuksi. Alkuun oli vielä ihan sellainen ok, muuttui haastavaksi. Kuski vähän ruosteessa, ei oikein ollut hallussa taas systeemit. Vene, moottori, kaikki kamat toimi hienosti, kippari ei. Mutta eiköhän tästä ole hyvä jatkaa, hyvä lähteä uuteen kauteen. Ainakin lupaava alku.
lupaava alku. Katsotaan, en tiedä pitääkö tälle järvelle nyt antaa sit vielä kolmaskin mahdollisuus. Vähän korpea, mutta ei se nyt. Katsotaan mihin mennään ensi kerralla. Koitetaan keksiä jotain uusia ja niin poispäin. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moi!